No niin, hyvää huomenta. Hyvää huomenta kaikille. Kyllä, saatiin eilen grillattua. Oikein mukava oli kodalla istua avotulen ääressä, luonnon tulen ääressä. Näin on. Ja saatiin jälkiruoksikin otettiin yhdet jäätelöt. No joo, eskimot syötiin, vaikka eihän tämä nykyään saa sanoa, että eskimo. Ei. Se on inuitti. Näin on. Kyllä. Ei mitään, aika kova tuuli, vähän sateenuhkaa, ei vielä viitin lähteä uistelemaan, mutta täytyy paiskoa vähän virveliä tuosta laiturilta. Ja käydään tuossa 4-5 maassa, niin käydään vaikka iso viha, kun siellä 100 leskiä. Niin no, käydään joo. Käydään hyvä. Sitten joo. Niin joo. Ei mitään. Tästä se päivä lähtee. Tästä lähtee ja kohta on pönötyskuva 7 kilon hauesta. Niinhän sä lupasit. Niin. No, katsotaan. Katsotaan jo. Tommonen ahve ja tämmönen kuva. No niin, hyvää Samu. Kyllä ne tuolta etelästä tulee nuo kalamiehet. Ja taas pikkukuva, kato, pönötyskuva. Pönötyskuva. Onko ennätys? Tämähän on ulkopuolella tää koukkukin. Tuo on rokastamista. Missä se kissa nyt on, kun kala olisi? Syökö se kala? Ei. Pelkääkö se? Claudia ja Viljan poika mato-ongella onkivat tossa ja heitti säretuun. Se vaan tassulla kävi sitä siirtelyä. Joo. Eihän ne kun ole tottunut. Niin. Ei pääs. Pääs. Nyt pääs. Joo. No se ottaa vielä uusi. Ottaa se. Nyt on niin kaukana tuolla Heinikossa. Kyllä se sieltä viet vaan tiukalla. Ei kun irti. Onko? Joo. Ai että. Tuosta on monta kertaa tosta ihan läheltä niin pinnasta tullut, kun on tämmöstä tuosta kaislikon yli uittanut, niin vähän on jo hampaanjälkiä tullut uuteen kuvaan. Ai. Tää laittaa lakka. Vai mitä, Pekka? Joo, kyllä. Niin. Mulla on tuolla kynsilakka. Se on liian pinkkiä, ei sitä voi laittaa. Ai että. Lähdetäänkö uistelemaan? Just nyt. Nyt lähdetään. Nyt on tyyntynyt. Nyt on tyyntynyt ja ei satele eikä mitään. Lähdetään kokeilemaan. Mä oon paiskonut tästä virveliä koko päivän ja pikku tärppejä sieltä sun täältä, mutta ei oikein tuolta. Se on sen verran tuosta kasvillisuutta, että vaikka on saanut kiinnekin, niin on aina päässyt karkuun. Jotain pientä haukea. Ja pari pulikkaa tuli ylöskin asti, mutta ei muuta. Me lähdetään. No niin, vavat on pyytämässä. Ei oo tullut vielä mitään. No ne on nyt ollut 30 sekuntia vedessä. Ei oo vielä kerennyt. No niin, ei taaskaan mitään. Ei taaskaan mitään. Joo. Hienot on maiset. Toteen mä luvasin, että jotain kuitenkin. Niin, kyllä. Saa nää mitenkään. No, katsotaan, jos tulee tilanteita, niin kuvataan sitten lisää. Nythän siellä joku vähän tömistelee. No niin, hyvä. En tiedä mikä. Jotakin kuitenkin. Niin, ollaan tässä uisteltu jo monta kymmentä metriä. Kyllä vapaan kärki. Kyllähän täällä on tämmönen niinku haueksi kutsuttu eläin. Jänkkäkoira. Niin. Me ei taideta täällä mitään tehdä. Joku karkas. Ei vielä, valitettavasti. Tossa on tuo pihetti Joo. Siinä on joo, niin
Varot vaan, ettei se ei potkaise koukkuja sormeen. No. Hei. Hyvä, heljaposti lähti. Mene. Sinne meni. No niin, on Muuta sitä. kuin vähän isoveli jää paikalle. Joo, tuo oli poikainen. Oi. Hyvä, jotakin kuitenkin. Kyllä. Ei oo iso, mutta toivotaan, että on joku jalompi Niin, kyllä. kuin särki. Eihän täällä on tämmöinen sama. Onkohan tää se sama? Se on lähtenyt seuraamaan meitä. Niin se voi olla. Jos se haluu saunaa jo. Niin. Ota löylyy mukaan. Niin. Nyt lähti muuten kuvasta lähti muuten lippa irti ja lensi tänne mun syliin. Nyt lähti kala. Kalustovauri. No niin. No hemmetti. Laitetaan takas. Joo. Hyvin käy. Aina niitä voi tulla. Niin, niitä tulee. Menety. No niin, hyvää huomenta. Käydäänpä katsomassa, onko katiskassa mitään. No niin, ei siellä ollut kuin pikkuahvenia. Niille ei ole mitään käyttöä. Niin meikäläinen käy tuossa pikkasen jikailemassa. Jätetään uistelut tänään väliin. Pitää nimittäin lähteä jatkaa matkaa. Että on pitkä ajo tänäänkin seuraavaan kohteeseen. Katsotaanpa sitten hetken päästä mikä se on. Huomenta Pekka. Huomenta. Ei meidän selkä kestä uistella tänään, niin mä käyn jikailemassa vähän. Kyllä meidän sille, tai sinun sille. Ei kestä minunkaan. Eikö? Ei kestä. Käy sen verran, mitä antaa myöten selkä. Näin on, ei mitään. Mä lähden käymään tossa. Sori vaan, kun mä oon tämmössä jamassa, että ei pääse mukaan, mutta katsotaan toisella kertaa sitten. Niin on, kyllä, ensi kerralla. Ensi kerralla Ensi viimeistään. kerralla, mutta joo, käydään kokeilemaan. Innokkaita on pikkuahvenet syömään. Nyt ei tarvittais pikkuahvenia, nyt tarvittais yksi kunnon hauki. Tai mä tiedä tarvittaisiko, mutta olisihan se kiva. Kokeillaanpa sitä popperia, mikä mulla oli tuolla yhdellä videolla testissä. Niin kokeillaanpa sitä tässä, kun tässä on pientä ahventa. Noni, meikäläinen lähtee. Mitä mieltä on Pekka tästä? No, aina se lähtö itku, toi itkemättä, mutta Siinä.
Aikansa kutakin. Kyllä, näin on. Pitää lähteä ja kerkeää vielä yöpaikkaa. Katoin, että on aika paljon ajettavaa tuossa. Niin, ja jos ei koskaan lähde, niin ei voi tulla takaisin. Näin se on. Se on totta muuten. Kyllä. Ja sano vaan näin suoraan, että tervetuloa uudestaan. Kiitos ja kiitoksia, että sain tulla. Näin tehdään. Hyvä. Kiitos. Joo, pysähyin tällaiseen paikkaan, laitoin veden kiehumaan tohon ja mulla on tollain kuivamuona tai tommonen pussi, mikä toi nyt on, niin katsotaan miltä semmonen maistuu. Tuli vähän nälkä tässä matkalla. Siinä voisi melkein heittää virveliäkin, tuolla jotkut pojat heitteleekin tuolla kauempaa, mutta ei me täältä nyt ruveta touhuumaan. Katsotaan mihin me ollaan menossa. Joo, eli meinasin mennä tonne Pielisenjärven keskellä on joku korkea saari ja siellä on leirintäalue. Niin menen sinne, koska se nyt sit taas niin kuin lupas vähän sadetta ja tollasta, niin se on sellainen kuivempi reuna nyt tästä maasta, toi itäreuna. Niin mennään sinne, vaikka taas vähän tylsä ratkaisu, että periaatteessa voitaisiin olla yötä vaikka tässä. Tämähän on hyvän näköinen paikka tää, mutta kello on niin vähän, ettei nyt vielä tähän pysähytä. Ja sitten kun lähdetään etsiä illalla sitä paikkaa ja sillain, niin en mä tiedä. Ei pääse suihkuun eikä vessaa eikä muuta, niin on se vähän mukavempi leirintäalueella. Mutta katsotaan, että jos porukka laittaa paljon kommentteja, että pitäisi yöpyä jossain mettän keskellä, niin sitten. Mutta mä tykkään näistä leirintäalueita sillä lailla, kun näissä vähän sit voi tänne kommentoida, että minkälaisia ne on ja noin poispäin. Siellä rupeaa vesi kiehumaan, niin katsotaan mitä mä syön. Joo, tää on tämmönen. Tää on hyvä merkki mun mielestä, niillä on hyviä näitä ruokia. Ja tää on tällainen Tex-Mex-tyylinen turska joku hässäkkä, ilmeisesti vähän maissia ja tommosta. Niin kokeillaan tätä, onko se hyvä. Oli nimittäin kärkkäiseltä loppunut ne kaikki mun suosikkimaut. Totta kai ne on loppu, kun ne on hyviä. Mutta näitä on aina hyvä olla mukana, niin voi tälleen nopeasti vaan tässä lennossa syödä ja sillain, ei mitään. Ja mukavimpi on syödä täällä tämmöisissä maisemissa, kun mennään APClle syömään. Sillain. No nyt on kyllä aika kamalan näköistä sotkuu tää, mutta ei haise niin pahalle. Se haisi tossa kun avasi sen ennen vedenlaittoa, niin se haisi semmoselle kalasalle, niin kuin kuivatulle kalalle. Tosi paha haju. Nyt ei haise, nyt on ihan hyvä itse asiassa toi tuoksu. Toivottavasti toi Tex-Mex mauste juttu peittää nyt sitten kaikki pahat maut, että saadaan tää alas. No maistetaan. Ei oo minun makuu tämä. Täällä on jotain rapujakin, mutta maistuu semmoselle kuivatulle kalalle. Ei hyvä. Joskus syönyt kuivattua särkeä, vähän semmonen, mutta ei ehkä ihan niin raju tietysti. No niin, 143 kilsaa jäljellä ja kaiken kaikkiaan reissua kestänyt kilometreissä mitattuna niin 1341 kilometriä, että hyvin pelaa koltti, ei mitään hätää ainakaan vielä. Pikkasen vetari ehkä kolkottaa ainakin kääntyä jyrkästi, mutta ei vielä kovin kovaa ainakaan suoraan ajaessa, niin antaa mennä vaan. Ja niin toivotaan, että kaikki menee hyvin. Katsotaan, kun tuossa alkaa maisemat vähän paranee, kun päästään sinne Pielisen rannalle, niin siinä pitäisi olla kans lossimatka, että päästään taas lossiin. 8% mäki, meneekö 4? Onneksi se on pitkä mäki. Ei mene.
Noniin, kävin Nurmeksessa kaupassa. Matka jatkuu. Lähti vielä. Katsotaan paljon meillä on matkaa jäljellä. 49 kilometriä. Noin. Siitä se lähtee. Viimeiset metrit. Toivottavasti ei sada. On nimittäin aika iso riski sille, mutta jos se menisi tosta väliltä, niin no pikkasen hankalaa täällä, kun ei ohjaustehosta tän yölläkään. Ei mitään. Katsotaan lossilla, jos sinne asti päästään. Tien alussa luki, että päällysten vaurioita. Voihan siinä olla, minä en tiedä siitä mitään, koska ei täällä ole mitään päällystettä tässä tiessä, että se on jossain muualla, mutta se on kuulemma rikki kyltin mukaan. Täällä sitä painetaan ja tää nyt ei vaikuta ihan siltä, että tää olisi se kaikesta paras reitti, tai no parashan tää varmasti on. Tää on tämmöstä mukavata, mutta katsotaan kuin tässä nyt sit käy, kun rytyytetään menemään. Ois varmaan pikitietä pitkinkin päässyt. Mut joo. Sadetta se vähän lupailee tossa, että ei pitäisi, tää on kyllä ihan harmaa toi taivas, tuossa menee 2 sadealuetta, toinen on pohjoispuolella ja toinen eteläpuolella. Että tää jää vähän siihen väliin, mutta kyllä se niinku yöllä lupaili tossa pikkusen sadetta. Ja sillain, mutta aamulla se pitäisi sen verran tauota, että päästään liikkeelle sitten. Eihän meidän tarvitse purkaa leiriä ja tunkea ne tonne takakonttiin, ei niitä tarvitse pakata, kun ne saa sitten kuivua jossakin. Ja katsotaan mihin huomenna mennään. Vai mennäänkö minnekään. No niin, lossissa ollaan. Täältä näkyy vähän tonne etelän suuntaan. Siellä on tuommoista puolipilvistä, mutta muuten on kyllä tämmöistä ihan tasaisen harmaata. Ihan muutama tippa tuli vettäkin tossa, mutta ei se nyt meitä vielä haittaa, mutta saatais kokkailtua siinä teltalla, niin se olisi ihan hyvä. Ei tarvitsisi lähteä mihinkään katokseen touhuumaan, kun niissä voi aina olla muita, niin sitten tää kuvaaminen menee vähän semmoiseksi hankalaksi. Kun siellä vieraita ihmisiä on, niin eihän sitä kehtaa. No niin, lähdetään kartoittaa telttapaikkoja. Tuolla päässä on mahdollista telttailla ja tuolla rannassa, että tuolla olisi muutama koivu, niin sinne saisi vähän tarppia, mutta sitten mulle sanottiin, että tässä on tämmönen lato, niin sinne latoonkin voi mennä telttailemaan. Ne käydään kattoo minkälainen se on. Siinä on ainakin suoja. Tää mun teltta pysyy kyllä pystyssä. Vaikka täällä on tällä vanerilattia, niin kyllä hyvin. Oiskohan tää hyvä. Tuohon jos laittais, niin sais vähän naruja kiinni tohon seinääkin. No hempskutti. Tää onkin vähän erikoisempi majoitus sitten tämä. Ei se mitään. Kai tässä uskaltaa pitää pienen kokkaushässäkän sitten tossa vaikka penkillä tai jossakin. Joo. Käydään vielä tuon rannassa. Täällä on hieno ranta, tänne sais kyllä hyvin telta ja tässä olisi ihan mukava puuhastella, kun se tuulee nyt niinku tuolta päin. Ei tässä nyt varmaan hirmuinen tuulikaan olisi, mutta siinä on vähän se, että
jos se satelee, niin tuo houkuttelee kovasti tuo latopuoli tossa. Niin käydään kysyä. No, siinä se on teltta. Naruista sai tonne seiniin hyvin kiinni ja muutenkin tää pysyy kyllä hyvin pystyssä, ei siinä mitään. Mutta laitoin ton päällikankaan. Tällähän olisi voinut nukkua pelkällä tuolla verkkohässäkällä, mutta sit laitoin ton päällikankaan, että jos se rupeaa tuolta päin tuulemaan enempikin, niin ei tuule sit tonne sisään heti. Mutta sateesta ei ole nyt sitten pelkoa, niin kamat voi olla tässä eessä ja keitintä voidaan käyttää, että mulla on se alusta, niin voidaan ihan tässä kokkailla jossakin. Ei mitään hätää. No niin, tässä sitä ruvetaan sitten kokkailemaan. Keitin on tossa alumiinijakkaralla, niin siinä sen on hyvä olla. Ja ruvetaan tekemään tämmöistä jauhelihaa hässäkkää. On kyllä niin rauhallista, ei tuule yhtään. Ei sada. Eikä mitään. Mut kohta pitäisi kyllä sataa. Mutta se ei meitä haittaa, luo vaan tunnelmaa tähän meidän majoitukseen. Siellä on teltta. Teltankin sain tuohon maton päälle vielä, niin on viimeisen päälle. Tää on kyllä hyvä. Erikoinen juttu. No niin, pistin veden kiehumaan. Silppusin valkosipulia ja sitten tavallista sipulia. Tehdään tämmönen jauheliha. Paistetaan jauhelihaa ja näitä sipuleita. Laitetaan vähän mausteita. Ja sitten näin leiriolosuhteissa, kun on vähän hankala, tai ei se mikään hankalaa, mutta ei viitti ostaa ihan kaikkia aineita. Että jos sun pitää ostaa jotain fariinisokeria, mutta jos tarvit 2 teelusikallista, niin sä ostat sen koko paketin ja näin poispäin. Niin ei se ole kauhean kätevää. Niin mennään tämmöisellä chow mein kastikkeella. Tässä oli suurin piirtein niitä aineita mitä mä siihen niinku halusin, että tää nyt on tämmöisiä jokin nuudeliruokia, mutta tästä tulee riisiruoka. Ja sitten meillä on jauheliha. Tää nyt on lähinnä sen takia, että tämmönen extran sikanauta. No joo, sikanauta, niin siinä on kyllä makuu, kun siinä on sikaa, niin se on ehkä paremman makunen tähän hommaan. Ei tietenkään mihkään hampurilaisia eikä mihkään, mutta tässä tää paistetaan ihan kypsäksi, niin sillä on väliin. Mutta se oli vain 300 grammaa, niin sillä lailla tää on vähän sopivampi iltapala sitten. Ja sillä lailla. Lähdetään kokkaan. Sitten meillä on vähän limeä ja tollain. Niin siitä se lähtee. Saadaan riisit kiehumaan. Ostin tämmöstä riisiä. Tää on jasminiriisiä, mikä on hyvä. Minusta hyvä riisi. Täällä on tämmöiset pussukat. Tää on helppo keittää tässä leiriolosuhteissa. 125 grammaa varmasti riittää riisiä nyt. Se on periaatteessa 2 annos, mutta näissä on aina niin olemattomat annokset näissä ohjeissa, että tää on niinku yhdelle ja sitten yhdelle toi 300 grammaa. Vaikka yhden toisen videon hampurilainen, jos joku on sen nähnyt. Se ei vielä ole tällä kanavalla, mutta tulee kyllä olemaan. Niin siinä tehtiin vähän hampurilaista, niin siinä oli se 400 grammaa jauhelihaa niin yhdessä pihvissä. Niin se oli vähän raju. Mutta kyllähän aikamies semmoisen jaksaa syödä. Eihän siinä ole mitään. Joo. Toi heitetään sitten tosiaan pusseineen päivinä tonne kiehumaan. Ja saadaan tosta kahvasta sitten nostettua sieltä pois. Niin meillä ei tarvitse mitään vesiä valutella eikä siivilöitä olla, kun makaroni ja tuommoista vielä tosta niin laittaa vaan lastan eteen ja kaataa tai puukon reunan, niin ne pysyy siellä suht koht hyvin, mutta noi riisithän ei pysy. Ja riisin keitinveteen joidenkin mukaan ei kuulu laittaa suolaa, mutta mä oon vähän semmonen, mä oon niinku kapea-aihisen leirissä, että mitään ei keitetä suolattomassa vedessä. Ei edes perunoita. No niin, täällä riisit kiehuskelee.
laitoin valonkin. Ainakin tässä kamerassa näyttää, että täällä on tosi valosaa, mutta eihän tää nyt niin valosaa oo sitten kuitenkaan. Nythän on sillain nurinkurinen tilanne, että meillä ei ole sitä öljyä. Sehän loppui tosiaan ja mä en tajunnut ostaa lisää. Ois voinut hyvin ostaa pullon, se olisi sitten mennyt kyllä kotona niin se loppu, että ei siinä mitään. Kyllä semmoista voi ostaa, mutta nyt meillä ei ole öljyä noiden paistamiseen, noiden sipuleiden. Niin paistetaan jauhelihaa ensin tosi, sit heitetään noin sinne vaan sekaan. Mä tykkäisin ensin noit vähän kuulottaa siinä öljyssä tai voissa tai jossain pikkasen ja sit ottaa ne veksi ja paistaa jauhelihaa ja sit sekoittaa ne kaikki. Se on ehkä parempi ratkaisu, mutta kyllä noi siellä pehmenee mukavasti, kun heitetään ne sen jauhelihan paistamisen puolivälissä suunnilleen sinne sitten pehmenemään. Ja aika paljon on valkosipulia, mutta valkosipulihan on hyvää. Sitten mulla on limeä tossa ja mausteita. Niin mä taisin jo sanoakin. Mut nyt alkaa riisit olemaan niinku kiehuneet, niin laitetaan paistinpannu tuohon ja ruvetaan paistaa jauhelihaa. Joo, laitoin kylmälle pannulle jauhelihan, mutta ei se jauhelihas niin. Ei se niin justiinsa ole siinä hommassa. Teekö toi paperit? Kato. Tää ehkä kantsi ottaa pois. Tää ei ole niin hyvä. Tää en mä oo kokeillut, mutta luulen, että ei oo kauhean hyvä. Mulla oli useampikin ruokaidea, mutta en näe reissun niinku loppupuolella, kun tää on nyt niinku selkeästi kotia kohde jo, niin en viittinyt ostaa niitä kaikkia aineita. Ois voinut aikaisemmin, tai kun ois sillä valmistellut vähän paremmin vielä tämän reissun, niin ois voinut ostaa kotiin ja laittaa pikkupulloihin ja purkkeihin ja pussukoihin kaikki aineksia niin kuin enemmän. Et mä nyt vaan, mulla oli oikeastaan vaan nyt se eka ruokaa. Niin täytyy seuraavalla kerralla vähän niin kuin paremmin valmistautua. Seuraava reissu on sitten mikä on. En tiedä onko veneellä vai mopolla vai millä. Reissumopoahan mulla ei oo, niin sit jää kyllä nää tämmöset kokkailuhommat siltä videolta pois, että se on sitten vähän niin kuin enempi hotelliretki, mutta katsotaan nyt mitä tehdään, että mikä on seuraava, että vähän luulisin, että tää on venehommia. Jauhelihat pikkuhiljaa kypsyy. Tää on aika hyvä, kuten saa niinku suhtkot rauhallisesti kypsyttelemään. Otetaan näistä, mitä oli näissä pusseissa mulla pikkasen mukana, noita chilihiutaleita ja sitten täällä on mustapippuria ja suolaa, niin laitetaan ne tonne jo nyt. Mutta suolaa nyt ei välttämättä kannattaisi laittaa edes jauhelihaa niin kuin ennen kuin melko kypsänä, ettei sieltä tule nesteet pihalle, mutta ei me nyt tässä niin sanotusti retkiolosuhteissa välitetä. Sitten laitetaan tää maustehässäkkä sinne. Rupee kuivumaan, siellä ei oo enää paljon nestettä. Otetaan enimmäkseen öljyä, niin laitetaan tämä lailla kokonaan. Laitetaan vähän pienemmälle. Tai itse asiassa tosi pienelle. Ai että tulee hyvät tuoksu. Aasialainen ja korealainen ruoka on kyllä meikäläisen ihan suosikkeja. Italiat tietenkin kaikki muukin käy, mutta Aasia ja Italia on melkein niin kuin ykkössuosikki.
Ja Madeira löytyi muutama aika herkku, kun kävin siellä reissussa, niin sinne pitää lähteä uudestaan, jos sieltä saisi vaikka video. Kävis vähän vaeltamassa, en tiedä. Jää nähtäväksi. Siinä kun vähän aikaa paistellaan, niin se vähän karamellisoituu tuo kastike. On aika napakka. Sitten heitetään riisit siihen päälle ja pikku lime ja ei muuta kuin ääntä kohe. Aikamoinen setti tulee tästä, että kuitenkin tää riisiikin oli. Tää on aikamoinen pussukka. Mutta tämän mä meinaan tohon heittää ton jauhelihan päälle ja ruvetaan syömään. Pikku lime. No juu. Saadaan vähän riisiäkin lämpöä vielä. Tämmönen lännemiehen setti. Pikkasen limeä pintaa ja siitä se. Ai että. Ei näytä kyllä kamerassa yhtään hyvältä, mutta kyllä tää livenä näyttää ihan hyvältä. Tää kamera on semmonen vehje kyllä, kun tää niinku valottaa kaiken niin hyväksi. Maistetaan. Joo. Riisi meni vähän pitkäksi, kun se oli tuossa niin pitkään tuossa kuumassa, mutta näin leiriolosuhteissa annettakoon se anteeksi. On hyvä. Ehkä näihin syömisvarusteisiin voisi pikkasen päivitystä. Tää muovilusikkahaarukka. Tää on aika nähty. Kyllä täällä pystyy syömään. Ei siinä mitään, mutta niihin pussiruokiin tää on vähän liian lyhyt ja miksei tässä nyt kulkisi sitten ihan oikea haarukka ja lusikkakin mukana. Ei muuta kuin maate. Aamulla sitten katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi.